Tiesitkö, että Microsoftin Office-paketti sisältää Copilot-tekoälyn? Saat GPT-4 käyttöön ilman eri lisenssiä. Avaa Office-sovellus ja klikkaa yläpalkin Copilot-logoa. Annat karkeen kehotteen siitä, mitä haluat tehdä, ja Copilot hoitaa loput. Outlookissa se loihtii sulle kauniin sähköpostin. PowerPointissa se luo vakuuttavan esityksen kuvineen. Excelissä saat nappia painamalla kattavan analyysin taulukostasi. Wordissa Copilot luo hienon muotoilun dokumentin. Itselleni kovin juttu on Teamsin Copilot. Se litteroi kokouksen keskustelun ja tekee yhteenvedon. Ei tarvitse kirjoittaa kattavia muistinpanoja. Kun ostat $30 lisäkuukausilisenssin, Copilot osaa hyödyntää kaikkia tiedostojasi, omaa dataasi. Hurja juttu. Heillä, jotka osaa tätä käyttää, on selvä kilpailuetu. Nautitaan tästä, ei jäädä jälkeen.